kun mä olin itse nuori opiskelija, niin mä kandina päädyin sitten päivystyksestä semmoiseen päivystysleikkaustilanteeseen, missä oli nyt jo eläkkeellä oleva seniorikollega, erittäin taitava ja lahjakas suojeluokakirurgi, joka teki tämmöistä ampumavammapotilaan kasvojen korjausleikka, oli siinä avustamassa ja me tehtiin tuntikausia töitä. Ja mun rooli oli siinä hyvin pieni sillä tavalla, mutta hän otti mut vertaisekseen. Mutta hän myöskin koko ajan opetti ja neuvoi. Ja mä oon paljon miettinyt sitä, että hän on tavallaan semmoinen esikuva, mitä kohti mä olen kulkenut tietyllä tavalla. Tärkeitä rakenteita, koska terveydenhoidon lateraalis vastaa pääasiallisesti siitä, että me saadaan leukalosta tehtyä nämä sivuliikkeet. Oikeastaan se kaikkein tärkein on se oivaltaminen. Se, että mä koen, että mä oon ehkä semmoinen hoksauttaja opettajana. Tietyllä tavalla pitää pystyä aina perustelemaan se, mitä niin kuin asiasisältöä haluaa opettaa ja miksi se on tärkeää työssä. Mutta se, mitä opiskelijat ei ehkä tiedä, on se, että mä itse koen niissä tilanteissa, että nämä opetustilanteet on nykyisin mulle itselle semmoisia keitaita. Tänä päivänä tämä opettajan arki yliopistossa on tosi kuormittunutta. On hirveän paljon opetusbyrokratiaa, erilaista hallinnollista työtä sen opetuksen kehittämisen rinnalla. Ja silloin tuntuu kyllä, että live-opetustilanteeseen meneminen on aina ihan parasta. Tämän työn yksi haasteista ehkä on tällä hetkellä se, että opiskelijoiden tämmöinen niin kuin monitaustaisuus korostuu ja tämä on monikulttuurisempaa koko ajan tämä meidän työ. Ja se on rikkaus ehdottomasti, ja mä tykkään työskennellä usealla kielelläkin tarvittaessa, mutta kun terveydenhuollossa me edelleenkin koulutamme ammattilaisia toimimaan suomen ja ruotsin kielellä, ja se, että suomen tai ruotsin kielen taito rapistuu, eli ihan sellainen yleinen kielitaito alkaa olla selkeästi heikkenemässä. Ja erityinen huoli on tietenkin se, että kuinka mä opettajana pystyn varmistamaan, että mun sanoma on mennyt perille, ja että se on mennyt perille oikein.